Kiitos, että sä oot tullut omies tykö, mutta jotkut ei ottanut vastaan. Mutta kaikille, jotka otti vastaan sinut, sinä annoit voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Herra, kiitos siitä, että sinä annat voiman tuntea, ymmärtää sinua ja sinun rakkauttasi ja armoasi ja sinun sanaasi ja tehdä sen eläväksi meissä. Me rukoillaan tässä yhdessä, että Herra, tee tämä sana eläväksi ja Herra, selvitä munkin pää ja anna sen toimia sinun suunnitelmissa ja tahdossasi kaikella tavalla. Kunnia kuuluu kaikesta sinulle. Aamen. Eli me ollaan nyt käyty läpi Jeesuksen persoonan piirteitä ja siihen liittyviä asioita ja peilattu sitä siihen ymmärrykseen, että miten me voitaisiin oppia tuntea häntä paremmin ja ymmärtää sen, että se on Jumalan tahto, että se lisääntyy se armo ja rauha Jumalan ja Jeesuksen meidän Herramme tuntemisessa. Hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken kautta. Hän on lahjoittanut hänen tuntemisensa kautta kaiken, mitä tarvitaan elämään ja Jumalan pelkoon. Eli Jumala lahjoittaa kaiken, mitä tarvitaan. Ja hän on kutsunut meidät omalla kirkkaudella ja voimalla. Se on kaikki Jumalasta lähtöisin olevaa. Sen takia sun ei tarvitse punnertaa itsestäsi. Sun ei tarvitse synnyttää itsestäsi sitä rauhaa ja armoa, eikä sitä kasvua. Et niinhän Raamatussa sanotaan, että istuttaja ja kastelija ovat yhtä, mutta Jumala antaa sen kasvun. Se pitäisi tuottaa, ei me tiedetä, miten se kasvu tapahtuu. Niin kuin jos me katsotaan vaikka viljaa tai mitä vaan, niin se on tietysti niin, että sen siemenen pitää ensin kuolla. Ja sitten se prosessi pääsee niin kuin alkuun. Meidän täytyy, niin kuin Naimanin piti kanssa, kuolla sille omalle asemalle, vallalle, rahalle ja ottaa vastaan sen sana. Yksinkertaisuudessaan ja elää se todeksi, olla kuulijainen sille, niin sitten rupesi tapahtua. No mihin me päästiin? Me päästiin tähän iloon. Eli ilo oli se mielihyvän tunne. Eli se on pohjimmiltaan se syvä tietoisuus siitä, että kaikki on hyvin. Kaikki on ok, se on kestävää. Se on Jumalasta lähtöisin olevaa, niin se on kestävää. Ne Jumalan lupaukset on kestäviä, ne on niin ja aamen. Herra on hyvä. Me voidaan pestä kasvomme ja iloita. Niissä tilanteissa, vaikka ollaan surullisia, me voidaan iloita siitä, että se mitä Jumala lupaa, niin se on totta niissäkin hetkissä. Ja hän kulkee meidän rinnalla niissä vaikeuksissa ja se tuottaa sitä iloa. Psalmissa 34:6 sanotaan, että ne jotka katsovat häneen, ne säteilee iloa. Se tulee Jumalasta se säteily. Se niin kuin heijastuu hänen vaikutuksestaan meistä. Että kyllä joskus... Me oltiin Karikas joskus tuolla Kiukasten grillillä syömässä, kun mulla oli auto huollossa siinä lähellä, käytiin syömässä välillä. Niin siinä oli yksi poika, tuli yhtäkkiä kysyä, että ootteko te uskovaisia? No mistä hän tiesi sen? En mä muista yhtään, puhuttiinko mä tai mikä siinä oli, mutta hän tuli kysymään ja sitten me kysyttiin, että ootko sinäkin? Niin sitten se sanoi, että olen minä ollut. Ja sitten me kysyttiin, että no haluaisitko sä palata kotitielle, niin se sanoi, että hän miettii. Mä sitten, että no mieti, sitten sen aikaa kun me syödään, niin sitten kysytään uudestaan. Hän meni omaan pöytäänsä ja me syöttiin ja sitten mentiin kysymään, miten on, että saadaanko rukoilla sun puolesta. Niin hän rupesi itkemään ja sitten hän sanoi, että hän tietää, että hän on ollut uskossa ja hänen äitinsä rukoilee hänen puolestaan joka päivä, mutta en halua. Että minä haluan rahaa ja naisia autoja. Niin se sanoi. Se on valinta. Jumala kunnioittaa sitä valintaa ja itkien sano sen. Minä tiedän, mutta en halua. Tiedän, mutta en halua. Surullista. Tosi surullista. No niin, rauha. Mitä se rauha on? Se on sitä, että sun tahto on levossa. Onko sun tahto levossa? Vai odotatko sä jo huomista tai jotain mustikkaa pääsyä? Tämä on
sulle uskaltaa heittää tämmöisiä, mutta niin kuin se tahto, tila, mullakin on tosi paljon kysymyksiä loppuvuoteen ja ensi vuoteen ja kaikkea, mutta se lepo tulee siinä, että mä luotan siihen, että Jumala on tehnyt suunnitelman, jos mä hänelle kuulijainen, niin se toteutuu. Se on niin kuin se tahtotila, se mielen rauha tulee sieltä syvältä. Mutta jos mä rupean itse sitä niin kuin järjestelemään, tuolla Karilla on sellainen hyvä sanonta, että kaikki soljuu, jos me ei sotketa itse sinne sorkkiamme väliin, niin kuin Jumalan asioissa. Me vaan mennään, tehdään, lähdetään liikkeen rukoille, niin Jumala johdattaa meitä. Että se niin kuin luottamus siihen, että se on totta, mutta se on uskon asia. Ja jos emme uskota, niin me ei kestetä tänä aikana. Meidän täytyy harjoitella sitä uskoa. Se on sitä kasvamista, se on sen armon kokemista, se on sen vakavasti ottamista, se on Jumalan pyhyyden ja siihen pyhyyteen ja kunnioittamiseen suostumista. Se on, niin kuin, se on valtava suuri etuoikeus, se on ihmeellinen asia, että me saadaan kunnioittaa pyhää Jumalaa, me saadaan ottaa hänet vakavasti, me saadaan toteuttaa hänen suunnitelmansa sua kohtaan, joka on hyvä. Niin se tuottaa sen, ja murhe oli sitä pelkoa, eli pahan odottamista. Siinä ei ole elävää toivoa, siinä ei ole sulla lohdutusta, jossa se murhe on pelkäämistä. Mehän pelätään silloin, että jotain tapahtuu, minä sairastun koronaan tai jotain muuta. Se on, meillä on hurja etuoikeus maailman ihmisiin nähden. Ihan valtava etuoikeus. Kyllä Jumala on ihmeellinen. Et kyllä täällä on ollut niin kuin jotenkin pyhän kosketus nyt. Otetaan vastaan sitä niin kuin sillä, että pysähdytään sen eteen. Hiljennytään Herran eteen. Tässä on esimerkki on nyt siitä, lähtekäämme toiselle rannalle, he lähettivät kansan luotaan ja lähtivät Jeesuksen kanssa veneellä, jossa hän oli. Onneksi oli Jeesus siinä veneessä. Myös muita veneitä oli hänen matkassaan. Pien nousi kova myrsky ja aallot syöksyivät veneeseen niin, että se oli täyttymäisillään. Jeesus nukkui veneen perässä nojaten pään alustaan. Opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Herättyään hän nuhteli tuulta ja sanoi järvelle, vaikene, ole hiljaa, niin tuuli asettui ja tuli aivan tyveni. Hän sanoi heille, miksi olette peloissanne? Eikö teillä vieläkään ole uskoa? Heidät valtasi suuri pelko ja he sanoivat toisilleen, kuka tämä oikein on, kun tuuli ja merikin häntä tottelevat. Tämä on Markus. Tämä löytyy muualtakin, mutta tämä on Markuksen 4. luvusta. Niin kuin mä sanoin, niin tämä voi olla koulutusta myös siihen luottamukseen. Että meillä tulee näitä tilanteita, että näyttää, että vene täyttyy. Tai näyttää siltä, että siellä ei ole siellä kupissa kuin pikkasen öljyä jauhoja. Että mä leivon pojalleni ja itselleni, niin kuin se leski sanoi, ja sitten me kuollaan pois. Ja silloin Elia sanoi, että mene ja leivo ensin minulle. Eikä loppunut öljyt ja jauhoja. Ei lopu, jos me leivotaan ensin Herralle. Jos me tehdään ja luotetaan häneen, toimitaan hänen mukaansa, niin silloin kaikki myrskytkin, jos meillä on se luottamus uskossa, niin ne tottelee. Siis Jumala kääntää vaikka viimeisen tähden taivaalta, että se saa siunata sua, jos siitä on kiinni. Hän on Jumala. Hiskia rukoili, se käänsi aurinkoa taaksepäin. Se on ihan mahdottomuus. Mutta se pystytään tähtitieteellisesti todistamaan, että näin on käynyt Raamatun perusteella. Tänä päivänä voidaan todistaa se. Se on ihan, siinä joutuu kääntää kuun ja maan asentoa. Hän on Jumala, joka on luonut kaiken. Hän voi tehdä mitä vaan. Meillä tulisi olla tämä kunnioitus. Niillä tuli pelko. Tämä tarkoittaa sitä kunnioitusta. Kuka tämä on? Häntä tottelee meri ja tuuli. Kaikki. Eli Jeesus oli rukoillut Jumalalta suunnitelmaa, Jeesus oli rauhassa, koska hän oli tekemässä sitä, mihin Jumala oli hänet kutsunut, niin hän pystyi nukkumaan siellä. Kuka muu muuten nukkuu aika yllättävässä tilanteessa?
oli vangittuna ja 12 sotilasta vartioi. Kaksi kahlein oli näin kiinni. Pietari. Miettikää, että se oli niin kuin kivilattialla, se oli kahleilla solmittu ja se nukkui. Sillä oli niin valtava luottamus Jumalaa ja seurakunta rukoili. Ja sitten tuli Herran enkeli, eli Jeesus ilmestyi. Valo tuli siihen pimeyteen ja piti potkasta vielä kylkeä, että hei, nouses ylös, nyt lähettiin. Niin. Oli. Joo, kahleisia vartijassa oli ne kahleet, juu, just näin. Että ihan käsittämätöntä, että pystyy, että on niin valtava luottamus ja rauha. Varmaan oli väsynyt, mutta en mä silti usko, että mä nukkuisin siinä tilanteessa. Eli Jumala hallitsee ihan kaikkea. Toinen tessalonikalaiskirja 3.5 sanoo, Herra ohjatkoon sydämenne Jumalan rakkauteen ja Kristuksen kärsivällisyyteen. Jumalan rakkauteen ja Kristuksen kärsivällisyyteen. Jumalan rakkaus ja Herran Jeesuksen Kristuksen armo ja pyhän hengen osallisuus. Jumalan ohjatkoon Jumalan rakkauteen, joka on Kristuksen kautta avataan meille. Kärsivällisyys on hengen hedelmä, pitkämielisyys, kärsivällisyys, jotka on Jeesuksen ominaisuuksia. Matteus 26:67, löivät kasvoihin, sylkivät, pilkkasivat, löivät nyrkillä kasvoihin. Ne tappoi sen serkun, ne otti ruovon, löi Jeesusta päähän. Siinä oli 580 jälkeä siinä Torinon käärilinnassa, joka on tutkittu, mitä kaikkea oli tehty Jeesukselle. Lyöty raipoilla, ruoskalla, nenä oli murtunut, kaikkea muuta. Että ei se ollut mitään semmoista tämmöistä, vaan se oli niin kuin nyrkillä lyötiin päin kasvoihin. Kuinka kärsivällinen, pitkämielinen, ettei se sanonut. Mä olisin sanonut silloin, että tuli olisi polttanut sen porukan siihen paikkaan, jos olisi päässyt niin kuin meikäläinen siinä tilanteessa. Mutta kuinka kärsivällinen ja pitkämielinen hän oli. Ja ajatelkaa, että kun me on luettu tätä, että meissä voi vaikuttaa se sama henki, mutta hänen kauttansa. Sitten Matteus 26:47, Jeesuksen vielä, tämä on 50. Matteus 26, siis 47-50. Jeesuksen vielä puhuessa tuli Juudas, yksi niistä 12 ylipappien ja kansan vanhinten luota mukanaan miekoin ja seipäin varustautunut suuri väkijoukko. Kuunnelkaa tarkasti. Suuri väkijoukko, miekat, seipäät mukana. Jeesuksen kavaltaja oli antanut heille merkin sanoen, hän on se, jota minä suutelen, ottakaa hänet kiinni. Juudas meni heti Jeesuksen luo ja sanoi, terve rabbi, ja suuteli häntä. Mitä Jeesus sanoi hänelle? Ystäväni, miettikää. Ollut hänen mukanaan monet vuodet siinä kulkenut, nähnyt kaikenlaista, pettää. Niin Jeesus sanoo, ystäväni. Tämä kuvaa niin kuin sitä, miten hän ajattelee meistä, vaikka me langetaan. Niin hän on uskollinen. Hän on sitä, mitä hän on. Hän rakastaa, on ystävällinen. Ei Jeesus sanonut sitä, ystäväni. Ei todellakaan, vaan rakkaudella. Ja kysy vielä, että mitä varten sinä tulit? Silloin miehet tuli Jeesuksen luo, kävi käsiksi ja vangitsi hänet. Ystävällisyys on pitkämielisyys, kärsivällisyys ja tämä ystävällisyys. Ei Jeesus vihaa sua. Ei siinäkään tilanteessa, kun sä oot tehnyt syntiä. Mutta se vihaa syntiä ja pahuutta. Ei Jeesus alkanut melttomaan tai haukkumaan Juudasta. Vaan sano ystäväni. Ei Jumala moiti sua. Ei missään tilanteessa. Hän sanoo ystäväni. Minä olen se hyvä paimen. Nyt mennään hyvyyteen. Pitkämielisyys, kärsivällisyys, hyvyys, rauha ja ne mitä on luettu. Nyt on hyvyys. Hyvä paimen antaa henkensä lampaiden edestä. Johannes 10:11. Jeesuksella oli moraalinen täydellisyys, siis semmoinen, ei ollut mitään ristiriitaista tahtoa, mutta meidän on vaikea nähdä sitä sen takia, että meillä on niitä ristiriitaisia tunteita ja meillä saattaa olla joku piiloagendakin.
Mutta Jeesukselle ei ole semmoista. Meillä voi olla semmoinen niin kuin ristiriitainen ajattelu, vaikka kun tultaisiin tämmöiseen tilaisuuteen tai johonkin. Tai jostain ihmisestä tai jotain. Mutta Jeesuksella ei ollut koskaan mitään semmoista. Ei ikinä. Siis hän on todella täydellinen hyvä. Matteus 20:34. Näin Jeesuksen tuli heitä sääli ja hän kosketti heidän silmiänsä ja he saivat näkönsä. Ja Matteus 9:35-37. Jeesus kulki kaikissa kaupungeissa ja kylissä ja opetti niiden synagogissa, julisti valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikenlaisia tauteja ja vaivoja. Kun hän näki kansanjoukot, hänen tuli sääli, sillä ihmiset olivat nääntyneitä ja hylättyjä kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsilleen, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä satoa korjaamaan. Eli hyvyys, pitkämielisyys, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, sääli. Hänen tuli sääli. Jeesus sääli. Kyllä me tarvitaan joskus oikeanlaista sääliä. Kun sä mietit näitä luettuja, niin mieti aina, että millainen Jumala sulla on. Mieti koko ajan sitä, millainen Jumala sulla on. Ja omista se, kun hän on sitä. Sitten on uskollisuus. Toinen Timoteuskirje 2.13. Jos olemme uskottomia, hän pysyy silti uskollisena. Sillä itseään hän ei voi kieltää. Jumala on uskollinen kaikelle sille, mitä hän toimii, tekee ja sanoo. Ja kerran vie taivaan kotiin. Meitähän kohdellaan aika monta kertaa väärin ja meitä kohtaan ollaan aika usein ja mekin ollaan uskottomia. Ihminen hylkää aika helposti. Mutta Jeesus ei tee koskaan niin. Semmoinen norjalainen pappi oli joskus puhumassa tuolla kansanlähetyksen Ryttylässä ja Rolf, mikähän sen sukunimi nyt oli, no ehkä se tulee mieleen, niin hän kertoi semmoisen tarinan, kun oli se nyt Pedro nimeltään tämmöinen poika, jonka isä oli sanonut, että tohon suuntaan, että olet tehnyt semmoisia asioita. Olisiko se ollut Brasiliassa vai Argentiinassa. Sitten se isä itki sitä poikaa, kun se ei ollut nähnyt sitä vuosikausiin. Ei niin kuin aikoihin. Sitten se päätti, että hän laittaa lehteen. Kari, kato kuvaa tuossa. Niin, Ei vielä. Illalla. Anteeksi vaan. Joo, illalla. Niin sitten se laittoi lehteen ilmoituksen, että tule Pedro sinne ja sinne asemalle silloin ja silloin, että mulla on ikävä sua. Ja melkein 600 Pedroa tuli sinne. Että ihminen hylkää, mutta ei Jumala. Ja tähän uskollisuuteen tietysti kuului se, että hän oli uskollinen isällä, toteutti sen isän suunnitelman, että me pelastutaan. Se on uskollisuutta, se on kuuliaisuutta, se on päättäväisyyttä myöskin. Hän oli tämmöinen, silloin oli se missio, minkä se toteutti. Sitten on itsehillintä. Luukkaan evankeliumista. Tämän kuultuaan Pilatus kysyi, oliko mies galilealainen. Saatuaan tietää, että Jeesus oli Herodeksen hallintoalueelta, hän lähetti Jeesuksen Herodeksen luo, koska tämäkin oli niinä päivinä Jerusalemissa. Kun Herodes näki Jeesuksen, hän ilahtui kovasti. Hänellä näet jo kauan halunnut nähdä Jeesuksen, koska oli kuullut hänestä ja toivoi, että saisi nähdä hänen tekevän jonkin ihmeen. Hän esitti Jeesukselle monia kysymyksiä, mutta Jeesus ei vastannut hänelle mitään. Ylipapit ja kirjanoppineet olivat tulleet paikalle ja syyttivät Jeesusta kiivaasti. Silloin Herodes ja hänen sotilaansa alkoivat kohdella Jeesusta halveksivasti.
Kun he olivat pilkaneet häntä pukemalla hänet loistelijaiseen pukuun, Herodes lähetti hänet takaisin Pilatuksen eteen. Ajatelkaa, että Jeesus olisi voinut ihan eri tavalla toimia, mutta hän hillitsi itsensä. Ja niitä, tätä lahjaa me tarvitaan myöskin. On tilanteita, että me ei pystytä hallitsemaan. Ja joku sanoo joskus, että Raamattuhan sanoi, että jos me hallitaan kielemme, niin me hallitaan koko ruumiimme. Se lähtee usein siitä, että ei hallita kieltä, niin se viha, se johtaa niin kuin suurempaan vihaan ja suurempaan syntiin. Ja yllättäviä niin kuin semmoisia rikoksia on ihan tappoon asti mennyt. Että ei, semmoinen ihminen, joka ei koskaan tehnyt mitään, mutta joku tilanne tulee, että se vaan pamahtaa ja pimahtaa. Et se on niin kuin mahdollista. Et meistä löytyy semmoinen puoli, että ei voisi kuvitellakaan, että joku ihminen voi käyttäytyä ja mennä niin pitkälle. Mutta sitten kun se perkeleen henki saa valtaa, niin ihminen voi tehdä ihan mitä hulluuttavaa. Et sekin on se, mitä me saadaan. Ja pystytään hillitsemään itsemme niissä tilanteissa, että ei tarvitse aina olla oikea, eikä tarvitse sanoa viimeistä sanaa. Koska meillä on kaikki hyvin. Sitten on nöyryys. Olkoon teille se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, aina ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala onkin korottanut hänet korkealle ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman. Niin että jokaisen polven on notkistuttava Jeesuksen nimen, niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Jeesus on ollut kaikkein nöyrin ihminen. Jos oli kaikkein iloisinkin, niin kaikkein nöyrin ihminen maan päällä. Ja Jeesus opettaa tätä nöyryyttä myös meille. Tulkaa minun luokseni kaikki te, jotka teette raskasta työtä ja kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä ja nöyrä sydämeltäni. Jos me näin tehdään, niin sitten on lupaus. Näin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeni on sopiva ja kuormani on kevyt. Jumala ei kiusaa meitä. Jumala ei siis koettele, mutta koskaan hän ei kiusaa ja hän ei ole perkeleen kiusattavissa. Mutta Jumala voi koetella meidän uskoa, mutta ei koskaan yli sen, mitä me kestetään. Meidän uskoa täytyy koettelemuksen kautta testata ja kasvattaa lisää, että me saadaan sitten tuntea häntä paremmin. Ei silloin niin kuin huono suunnitelma, aina on hyvä. Mutta niin älköön olko teidän keskuudessanne, joka teidän keskuudessanne on suurin, se olkoon kuin nuorin ja johtaja niin kuin palvelija. Sillä kumpi on suurempi, se joka on aterialla vai se joka palvelee? Eikö se joka on aterialla, mutta minä olen teidän keskellänne niin kuin se joka palvelee? Luukas 22, 26, 27. Minä olen teidän keskellänne. Jos ei hän palvelisi meitä nyt Pyhän Hengen kautta, niin no chance. Ei olisi mitään. Maailman kaikkeuden luoja, kuninkaiden kuningas tuli palvelemaan, opettaa sitä asennetta tietysti meille. Matteus 20, 25. Mutta Jeesus kutsui heidät luokseen ja sanoi, te tiedätte, että kansojen ruhtinaat herrana hallitsevat niitä ja mahtavat pitävät niitä vallassaan. Näin ei saa olla teidän keskuudessanne. Joka teidän joukossanne tahtoo tulla suureksi, se olkoon teidän palvelijanne. Ja joka teidän joukossanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon teidän orjanne. Eihän ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä. Et varmaan tarvitse selittää. Sitten sanotaan, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Nyt päästään tähän armoon. Ei ole enää montaa sivua.
Te olette aika hyvin jaksanut. Niin, kyllähän kuitenkin koki sitä tuskaa ja ahdistusta. Hän sanoi Getsemanessa, ota pois tämä malja. Mutta tapahtukoon sun tahtos. Se on se armon ja semmoisen nöyryyden osoitus. Se on sen armon vastaanottaminen, kun ymmärtää, että se suunnitelma on hyvä. Ja eniten se tulee tietysti esille ristillä. Jeesus oli alastomana, sitä haukuttiin ristillä. Ja miten se reagoi? Jeesus sanoi, isä anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. No oliko tämä vaikea rukoilla Jeesukselle näin? Ei. Jeesus ei olisi pystynyt kiroamaan niitä, koska hän ei ole semmoinen. Hän on pelkkää hyvyyttä, rakkautta ja armon henkeä täynnä. Ajatelkaa ristiin naulittuna, niin hän rukoilee. Anna heille anteeksi, he eivät tiedä. Juudas tuli ja petti, sanoi ystäväni. Mimmonen Jumala, mimmonen Jeesus meillä on? Kyllä Jeesus puhuu totuutta ja siitä, miten asiat oikeasti on. Ja selittää, millainen on todellisuus. Sana selittää sen meille. Ei Jeesus mielistele, eikä puhu semmoista, mitä sä haluaisit kuulla välttämättä, eikä puhukaan useinkaan. Vaan hän on täynnä totuutta. Mutta ei se pelottele silti, vaikka se puhuu totuuden. Hän puhuu esimerkiksi helvetistä tällä tavalla. Kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta. Tämä on kehotus, sillä monet, minä sanon teille, yrittävät päästä sisälle, mutta eivät voi. Noan arkki, kuka sulki oven? Ei enää avattu. Kun talon isäntä on noussut ja sulkenut oven, te jäätte seisomaan ulkopuolelle ja alatte kolkuttaa ovea sanoen, Herra, avaa meille, mutta hän vastaa teille. En tunne teitä enkä tiedä, mistä olette. Silloin te alatte selittää. Mehän syötiin sun kanssa, juotiin sun seurassa. Sä opetit meidän kadulla, mutta hän sanoo, en tunne teitä. Enkä tiedä, mistä olette. Menkää pois minun luotani kaikki vääryyden tekijät. Siellä on itku ja hammasten kiristys. Kun näette Abrahamin, Iisakin, Jaakobin, kuuntele tarkkaan, kun näette Abrahamin, Iisakin, Jaakobin ja kaikki profeetat Jumalan valtakunnassa, mutta huomaatte, ja te teidät itsenne on heitetty ulos. Ei, tämä on niin kuin totuus ja toteaminen, miten asiat on. Ei tämä ole pelottelu, vaikka niin voisi ajatella. Tämä on pelottelu maailman ihmisten mielestä, jos me sanotaan, että helvetti on. Eihän Suomen ja Ruotsin kirkossa ole enää helvettiä. Se on kaatopaikka. Suomenkin hienot yliopistoihmiset on osannut sen selittää kaatopaikaksi. Tämäkin meidän täytyy niinku ymmärtää ja mistä meidän on pelastettu ja toisaalta rakkaudellisesti pyytää Jumalalta viisautta julistaa tätä totuutta. Ei meidän kannata niinku läheisilläkään olla kertomatta totuutta, ei meidän kannata niinku lyödä sillä, mutta pyytää viisautta, että me osataan niinku kertoa, että tämä on niinku, niin Jumala kyllä puhuu sitten sen kautta, mitä me puhutaan, jos se on sanaa sitoutunutta. Ja Jeesus kertoo edeltä käsin, että tämä meidän elämä, kristityn elämä, vaatii kilvoittelua syntiin vastaan. Jos me jatketaan siinä synnin tekemisessä ja muodostetaan oma käsitys Jumalasta, niin se päättyy itkuun ja hammasten kiristelyyn. Se itku on paha oloa. Me itketään, kun meillä on paha olo. Ihmisillä on paha olo helvetissä. Ei ole mistään lohdutusta, ei ole Jumalaa lähelläkään, ei ole mitään. Ja hammasten kiristys viittaa vihaan. Kyllä tämän eteen kannattaa pysähtyä. Et ihmiset on täynnä vihaa ja murhetta ja pahaa oloa kadotuksessa. Ei me tiedetä tarkkaan, mitä se on muuta, mutta me tiedetään se, mitä Jumalan sana sanoo siitä. Että ei se ainakaan hyvää oloa eikä rauhaa. Ne kiristelee vihassaan Jumalaa kohtaan, kun ei ne asiat ole mennyt niin kuin he on ajatellut tai he on päättänyt, miten niiden pitäisi olla. Kun ne ei ole suostunut Jumalan sanan alle.
Ajattele, koko ikäs kiristelet hampaitasi Jumalalle. Kyllä ne on kovia sanoja, tietysti kun sanotaan, että joka on valmis luopumaan isästänsä ja äidistänsä ja niin edespäin. Ne kuulostaa kovilta, mutta ne ei ole sitä, kun niitä mietitään tarkempaa. Mutta Jeesus on siis täynnä armoa ja on valmis antamaan kaiken anteeksi. Totisesti, totisesti minä sanon teille, ihmisten lapsille annetaan anteeksi kaikki synnit, kaikki pilkkaamisetkin, kuinka paljon tahansa ne pilkkaa, niin annetaan anteeksi. Niin kuin Jeesus sanoi ristiltä, anna anteeksi heille, he ei tiedä mitä he tekevät. Mutta se, joka pilkkaa Pyhää Henkeä, joka ei ota vastaan pelastusta Jumalan suunnitelman mukaisesti Jumalan sanaa, jolle ei kelpaa se ei saa anteeksi, vaan se on syypää siihen ikuiseen syntiin. Se on kieltäytymistä Jumalan armosta. Mutta pojasta, Jumala, sinun valtaistumesi pysyy aina ja iankaikkisesti, ja sinun valtakuntasi valtikka on oikeuden valtikka. Sinä rakastit vanhurskautta ja vihasit laittomuutta. Sen tähden Jumala, sinun Jumalasi, on voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin kumppaneitasi. Ei Jumala tullut tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Ja kaikki toiminta Jumalan taholta on suunnitelmallista liittyen ihmisten pelastukseen. Jumalan agenda on sun kautta pelastaa mahdollisimman monta ihmistä. Ja tietysti viedä sut taivaan kotiin. Meidän agenda saattaa olla vähän sivussa. Jumalan fokus on pelastaa kaikki ihmiset. Niin. Mitäs muita suunnitelmia Jumalalla on? Mutta se on se ykkössuunnitelma. Jotta me voidaan toimia, niin me tarvitaan näitä. Ei ole kuin yksi sivu enää. Kyllä näitä olisi, näitä kohtia, näitä juttuja, tätä olisi vaikka kuinka paljon, mutta tämä on nyt vaan teille semmoinen potkaisu, että kannattaa ruveta miettimään niin kuin tätä puolta, jotta me voitaisiin rakastua enemmän Jeesukseen, oppia tuntemaan häntä enemmän. Ja vielä vakavammin ottaa nämä asiat. Tämä on lyhyt aika, kun me täällä saadaan evankelioida. Taivaassa sun ei tarvi enää sitten potkia sukulaisia tai läheisiä tai mitään muuta. Se on sitten jotain muuta. Mutta nyt on aika. Katoppa taaksepäin elämääsi, niin aika nopeasti on mennyt. Nopeasti on mennyt tämä aikakin, kun ollaan oltu Ruotsissa. Anna viisas sydän, että osasin laskea päiväni oikein. Se on kova rukous, tärkeä rukous. Sen mä ainakin tiedän, että on vähemmän edespäin kuin nyt takanapäin. Ja sen mä tiedän, että Jeesuksen kohtaaminen ja tuleminen on lähempänä kuin eilen. Niin tänään. En mä tiedä, koska tulee, mutta lähempänä on. Aika on erittäin arvokas asia. Se on valtava lahja Jumalalta. Ja kuinka paljon me käytetään ja hukataan Jumalalta sitä aikaa pois. No, Johanneksen evankeliumista saa tätä nöyryyttä ja Jeesuksen persoonaa lukea. Luen vielä tästä. Jeesus sanoi juutalaisille, tai Johannes 8 ja 5 löytyy myöskin. Jeesus sanoi juutalaisille, totisesti, totisesti minä sanon teille, poika ei voi tehdä mitään omasta aloitteestaan, vaan ainoastaan sen, minkä näkee isän tekevän. Mitä tahansa isä tekee, sitä tekee samoin poika. Tämä on sama juttu meillä. Ei me voida tehdä mitään omasta aloitteestani. Minä tuomitsen sen mukaan, kun kuulen, ja minun tuomioni on oikea, sillä minä en etsi omaa tahtoani, vaan hänen tahtoaan, joka on minut lähettänyt. En minä ota vastaan kunniaa ihmisiltä. Minä en ole tullut taivaasta toteuttamaan omaa tahtoani, vaan lähettäjäni tahdon. Tai Jonas 6.38. En minä etsi omaa kunniani, on yksi, joka etsii ja tuomitsee, Johannes 8.50. Tämä on suurin asia ja suurin ominaisuus, nöyryys. Se on tärkein ja suurin. Jeesus oli nöyrä lempeä sävyisä, mutta nöyrä oli niin kuin se Jumala tuli ihmiseksi, riisui itsensä ja suostui tähän suunnitelmaan. Jos ei näin olisi ollut, niin
jos ei sitä valtavaa nöyryyttä olisi löytynyt, niin ei kerta kaikkea oikein vaikea ajatella. Siis hän oli iloisin ihminen ja nöyrin ihminen ja niin edespäin. Te voitte, hän on ollut nöyrin ihminen maan päällä. Persona ehkä parempi sana, kun hän oli myös Jumala. Mutta ihmisenä joutui kärsimään samalla tavalla kuin mekin. Kaikki koetukset ja paljon pahemmat. Älä enää ikinä lue niin, että Jumala olisi ylpeä. Se johtuu siitä, että me ollaan ylpeitä. Älä koskaan projisoi enää omia luonteenpiirteitäsi Jumalaan, jos ei muuta jää tästä mieleen. Älä ikinä sekoita sun ajatteluus Jumalan ajatteluun. Niin kaukana kuin taivas on maasta ja itä-lännestä, niin on Jumalan ajatukset ja kuin meidän. Tämmöinen Andrea Murray kirjoittaa, tämmöinen kristitty pastori, Humility, Beauty of Holiness, tällä tavalla. Kristuksen nöyryys on ensimmäinen hyveistä kaikesta hengen armosta ja voimasta paras hyve. Ja hän sanoi, että nöyryys on perusta Kristuksen koko muulle persoonalle. Siitä se lähtee. Nöyryydestä. Ja tämä olisi tärkein, hän sanoi myös, että tämä olisi tärkein ihailun kohde meillä. Että me nähtäisiin se hänen nöyryytensä. Ja nämä muutkin piirteet, mutta ensimmäisenä se nöyryys. Ja sitten me pyydettäisiin, että hän muuttaisi meidät saman kuvan kaltaiseksi, että meistä tulisi nöyriä. Ja se on sitä, että me ollaan valmiit silloin uhraa kaikki muu. Nythän me käytiin läpi nämä asiat, no nämä on hengen hedelmiä. Niin kuin mä sanoin jo, näitä luonteenpiirteitä, sä voit itse miettiä näitä. Sä löydät nämä Galatalaiskirjan 5. luvusta myöskin ja joka paikasta. Mutta ilman nöyryyttä ei ole koskaan rakkautta. Jos sä haluat rakastaa jotain ihmistäkin oikein, niin sä joudut nöyrtymään. Sä joudut kestämään ja se nöyryyden kautta se voi tapahtua Jumalan voimasta. Ja sä et koskaan pääse ymmärtämään rakkautta ilman sitä nöyryyttä myöskään. Sä et koskaan pääse kokemaan sitä ilman sitä nöyryyttä. Koska silloin, jos me ollaan nöyriä, niin me saadaan vasta rakkautta myöskin. Ihmeellisellä tavalla Jumala murtaa siinä tilanteessa. Tämä Murray sanoo vielä näin, ei ole ihme, että monen kristityn elämä on niin heikko ja hedelmätöntä, kun keskeisin kristillisen elämän lähde on jäänyt ymmärtämättä. Sinä uskova, tutki Jeesuksen nöyryyttä. Tämä on salainen kätkössä oleva lähde sinun vapautumiseksi. Uppoa siihen päivä päivältä syvemmin ja syvemmin ja syvemmin. Aamen. Tämä oli tässä.